Jere, alaspäin nyt. Alaspäin nyt, juokse. Jere, taaksepäin tulee. Hyvin mennään. Nouse vaan, nouse vaan. Mene ylöspäin vaan. Mene kaveriksi. Kato, Jere, 93 ja 50. Mene vaan, mene vaan.
Alas Jere. No niin, ylöspäin heti. Hyvä. Nouse vielä ylöspäin, Jere, vaan. Ota vaan. Hyvä. Mene, mene, mene. Mene, mene vaan. Alaspäin nyt. Siinä, siinä, hyvä. Mene vaan, Jere, alaspäin. Ylöspäin, Jere.
Me alas, tulee alas.